Valmis. Yksi. Kaksi. Lähtö hyväksytään laukkanumerolle 9 Lillin Villi. Paalulta lähti 1-1 Liipaisin. Nyt tulee muitakin laukkoja. Keskiporukoissa 4 Kunnan Estelle, Hännillä 13 Jussiksi. Sieltä 3 laukkaa puolestaan 5 Miljan Säihken. Näin kolmanneksi etenee 12 Mammotar. Toisena kaarteessa 6 Mulori. Jussiksi laukka lyhyt, se tippuu vain porukan Hännille. Nyt laukkaa sieltä 4-3 Suhisevin. Laukkansa myötä Hännille tippuvat myös 5 Miljan Säihke sekä 4 Kunnan Estelle. Laukka numerolle 8 Kuiskaus lyhyesti kaarteessa. Takasuoralla ensimmäistä kertaa johtavan takaa 12 Mammotar hakemaan vetotöitä numerolta 1 Liipaisin. Samalla laukkaa kolmenelta sieltä 6 Mulori ja Mammotaren nimiin avauspuolikas aikaan 39.4. Tämä toki pallolta kellotettuna. Toiselle on päässyt luovimaan ensimmäiseksi 14 Nevan Kurko etenee vauhdilla kärkihevosen ulkopuolelle. Ja Nevan Kurko sitten puolestaan kyselemään johtopaikkaa, kun mennään takakaarteeseen, ja johtopaikka vaihtaa omistajaa. Nevan Kurko, nyt johtonimi. Hylätään 3 Suhisevin, Erkki Suhonen syy, pitkä laukka. Toista rata etenee ensimmäisenä 11 Alfred Hem, sisällä kolmantena 1 Liipaisin ja toiseen ulos mahtuu nostamaan 10 Vauhdin Siru, kolmas ulkona 9 Lillivilli ja neljänteen ulos on päässyt 13 Jussiksi. Viides ulkona puolestaan 7 Maradona, tämän takana on 8 Kuiskaus, täyteen tulee samalla 1000 metrin väliaika lukemiin 35,8. Kuiskausta seuraa 6 Mulori, Kuiskaus kurkkii kiriin kolmannelle, sinne lähteekin samoin neljännestä ulkoa 13 Jussiksi, neljänneksi sisälle etenemässä 5 Miljan Säihke, sitten porukan Hännillä 4 Kunnan Estelle. Kuiskaus haparoi ja laukkaa takaporukoissa kolmannelta radalta. Reilut 800 metriä kaarteesta matkaa maaliin. Rimmu Ylösen ohjastama 14 Nevan Kurko johtaa. 11 Alfred Hemme puolittain ulkopuolella. 12 Mammutar johtavan takana toisessa ulkona 10 Vauhdin Siru. Kolmatta etenee tasaisen vahvasti 13 Jussiksi siihen kärjen tuntumaan. Kolmannessa ulkona 9 Lillinvilli. Kolmas sisällä on 1 Liipaisin. Sitten toisella seuraavina 5 Miljansa ehkä 7 Maradona. Kolmas väliaika 29.7. Kohti viimeistä 500 metriä 14 Nevan Kurko johtaa, toisella 11 Alfred Hemme, sisällä toisena on 12 Mammotar ja toista rataa toisena 10 Vauhdin Siru, laukkaa 9 Lillivilli, laukkaa 5 Miljan Säihke, 13 Jussiksi edelleen vahvasti kirii kolmannen kautta noussut sijalle 3. 300 metriä maaliin. 14. Nevan Kurko pitää otetta johtopaikalla. 11. Alfred Hemme on mitan päässä. 13. Jussiksi tämän on ulkopuolella kolmatta. Sitten tulevat 10. Vauhdin Siru. 12. Mammotar, mutta kun on reilut 100 metriä matkaa maaliin, hallitsee tilannetta suvereenin tapaan 14. Nevan Kurko. Kakkosesta kamppaillaan, sisäkautta hyvin lopettaa 10. Vauhdin Siru, ulkoa 13. Jussiksi. Nämä kakkosväännössä voitto on 14. Nevan Kurko, Ari Moilanen. Viimeiset 500 metriä aikaa aina 28,2. 12 minuuttia aikaa lähdön 2 esittelyyn.
Voittajaksi vahvistetaan 14 Nevan Kurko Ari Moilanen tuloksella 30,3. Nevan Kurko esittäytyy, lähdön yksi voittajana, Elina Mustaniemi hoitaa. Mika Kursukangas on omistaja, Veli-Pekka Kursukangas valmentaja, Tiina Levander kasvattaja ja Ari Moilanen ohjastaja. 30,3 voittotulos Nevan Kurko avaa tässä kilpailukauden upean tyyliin. Ensimmäisessä lähdössä homman nimi oli semmoinen, että maalissa ensimmäisenä Nevan Kurko ja Kurko Moilanen. Miten se oikein onnistukaan se lähtö niin mainiosti, että iso numero, mutta heti ollaan niin kuin kärkikahinoissa. No kyllä hevonen vaan lähti hyvin ja siinä paljon muut kilpakumppanit sitten laukkailti, että päästiin kyllä sitä äkkiä tuonne kärjen kimppuun jo kärkeenkin. No voitti oikein varmaan tyyliin, kehu vähän hevosta. No voitti jo, että tämä oli kyllä tosi hyvän tuntunut ja lämmityksessä. Kyllä mä odotinkin, että me pärjätään vähän se, mutta että se veni sitten noin helposti, niin se vähän yllätti. No nyt kun on lämpimät hanskat, niin mitkä on tänään akun parhaat saumat? No koitetaan, siinä on vielä hyvä hevonen tuolla ysilähässä, niin sille voitaisiin vähän pärjätä. Amerikan Cooper, onne Kurko. Kiitos. Tulojärjestys lähdössä 1, 14 Nevan Kurko, 13 Jussiks ja 10 Vauhdin Siru. 14, 13, 10. Nevan Kurko vielä kunniakerrokselta kohti varikkoaluetta. 9 minuuttia aikaa lähdön kaksi esittelyyn. Otetaan Toto-tulokset sitten sen tallikommenttivideon jälkeen, joka kuullaan seuraavaksi. Ja nähdään myöskin.